No niin, meillä on FC Lahti telkkari voittotunnelmissa täällä. Dani, aika kiva peli 0-1, eli meille 3 pistettä. Niin mitkä sun fiilikset? Fiilikset on todella hyvät, että ei voi kuin hymyillä ja oli tosi hienoa. Lähestuli tullut tosi paljon porukkaa kattoa ja en tiedä, tosi hyvä fiilis vaan. No joo, sä pelasit siellä laidalla ja siellä oli tosi paljon kaksinkamppailu muun muassa herra keskistä vastaan, niin minkälaista oli pelaa? No kyllä se ihan niin kuin kiirepäivä oli, että sai juosta ja pysyä varpaillaan koko ajan, että onneksi pysyy sen verran mukana, että ei oo missä soinut. No joo, kerran sua vietiin, mutta sen jälkeen niin sä veit melkein 100-0 jokaisen kaksinkamppailun. No, saiko sä sisua siitä, kun kerran kaveri meni ohi? No joo, kyllä mä päätin silloin, että nyt ei mene enää kertaakaan ja ei sit onneksi mennykään. No joo, mitä tällainen voitto tuo vähän niin kuin joukkueelle? Tässä on kuitenkin niitä pisteitä kaivattu. No ensinnäkin se tuo itsevarmuutta tosi paljon ja vähän helpottaa sellaista painetta, mikä on, kun pisteitä ei tuu. Että oli tosi tärkeät pisteet kyllä. No joo, kertaas vaan hetkeä, kun matsin jälkeen pääsitte, sanoit, että paljon porukka oli lahdessa niin kuin olikin, niin pääsitte kiittämään, niin oliko kiva hetki? Oli tosi hieno hetki, että oli meidän omat fanit piti niin kuin koko matsin alusta asti hyvää meteliä, niin oli sitten hieno käy kiittää heitä ja toivottavasti hekin tykkäs. No joo, nyt kun menet bussi ja kaivat sen puhelimen sieltä, niin luuleeko, että siellä on muutama onnitteluviesti tullut? No toivottavasti ainakin. Näin, no hei, voittopelin jälkeen on kiva hymyillä, niin eikö näitä lisää? Kyllä, ehdottomasti. Hyvä, jes, kiitos paljon. Kiitos.